No niin, nyt on akut ladattu ja tässä oli tämä, ensin tämä GoPro-malli ja selvisi arvotus tälle USB-tökkelille, mikä siinä tuli mukana. Eli itse asiassa tämä vähän musta näyttää, niin kuin, että se olisi aika laadullisesti, niin ollaan askeleen takana tätä uutta älypuhelinversioa. Eli täällä on tämmöisiä piuhoja näkyvissä ja sitten toisaalta niin tässä tuli mukana USB-tökkeli erillisellä tämmöisellä välipulikalla, jolla tästä voi firmwaren päivittää. Et pikkasen mulle tulee mieleen, että onko tämä tuote alun perin tullut markkinoille vähän, että siinä on ollut softa-ongelmia ja muita, ja sitten ne on vaan pistänyt siihen tämmöisen vielä erillisellä tämmöisellä pulikalla olevan päivitysmoduulin mukaan. Varmaan ihan hyvä tuote, ei siinä mitään, mutta katsotaan nyt sitten tämä, miten tämä iPhone-malli toimii. Tai mikä tahansa älypuhelinhan tähän menee. Eli sinne tosiaan liimattiin tämmöinen tasapainopalikka, ja käytännössä sillä niin me saadaan sitten aina kyseinen puhelinmalli tasapainotettu. Et me ollaan kokeiltu sekä iPhone 6 että sitten iPhone 5 tässä näin, niin täällä saa palikan avulla, että sen voi tasapainottaa. Ja tässä on tämmöinen jousella oleva säätö, vaikuttaa aika napakalta, että kun se puhelin tuonne väliin menee. Mutta itse asiassa mittailtiin, että semmoinen pieni ongelma on, että iPhone 6 Plussa ei tähän mahu. Eli 6 Plusassa olisi vielä oma optinen vakain, joka ehkä vielä toisi pienen lisän siihen. Mutta ekoilla testeillä, niin kyllä tämä on tosi nättiä jälkeä tekee tämänkin vakaimen pohjalta. Ja tämä on näin päin. Katsotaan sille, että tämä menee ylöspäin. Sitten laitetaan kamera tänne ulospäin ja venytetään se tänne väliin. Ja sitten sen jälkeen tarkistetaan tästä, että milloin meillä on tasapainossa tämä suurin piirtein. Näin. Leikitään, että se olisi. Ja nyt tässä ei ole virrat vielä päällä, eli se tässä ihan itsenäisesti liikkuu. Ja seuraavaksi me laitettaisiin kamera päälle, laitettaisiin kuvaus päälle. Ja vasta sen jälkeen niin kuin kytketään virrat päälle. Eli huomattiin, että jos tähän koskee sen jälkeen, kun tässä on virrat päälle, niin se tulee hulluksi. Eli niin kuin homma lähtee liikkeelle niin, että ensin kuvaus päälle, sitten me laitetaan tästä virrat päälle. Ja ohje oli, että 3 sekuntia pidetään paikallaan, niin se stabiloi sen. Ja nyt on 3 sekuntia mennyt, niin nyt me voidaan tällä tehdä aikamoisia liikkeitä. Se vakaa sen kuvan. Ja seuraava videopätkä on sitten tällä kuvattu demo. Eli palataan siihen kohta tuonnempana.